Uutiskatsaus 22. syyskuuta 2025. Pietarsaaren uimahalli rapistuu. Ratkaisuja haetaan. Pietarsaaren uimahalli on huonossa kunnossa. Kaakeleita irtoaa, saumoissa on hometta ja puhdistusjärjestelmän varaosia enää saa. Edessä on kallis peruskorjaus tai uuden hallin rakentaminen. Kaupunki toivoo naapurikuntien osallistuvan kustannuksiin, koska myös niiden asukkaat käyttävät hallia ja osa uimaopetuksesta tapahtuu Pietarsaaressa. Toistaiseksi into yhteiseen rahoitukseen on ollut vähissä. Vaihtoehtona on myös uuden aluehallinnon rakentaminen esimerkiksi Pedersören. Hukkumisonnettomuudet ovat muistuttaneet uimaopetuksen tärkeydestä. Pietarsaaren lapset käyvät uimahallissa jopa 8 kertaa lukuvuodessa, kun naapurikunnissa käyntejä kertyy vain muutama. Aiheesta uutisoi muun muassa ÖT. Syyskuun alusta lähtien Pietarsaaressa on voinut bongata katukuvasta uudenlaisen ilmiön, nimittäin kuljetusrobotit, jotka hoitavat ostosten kotiin kuljetuksia. Palvelu toimii Heinätorin S-Marketin yhteydessä ja tilauksen voi tehdä sovelluksella. Jos asiakkaan ilmoittama osoite sijaitsee robotin kuljetusalueella, eli yleensä noin 2-3 kilometrin säteellä myymälästä, robotti näkyy toimitusvaihtoehtona. Kuljetusmuotoa ei toistaiseksi ole käytössä muissa kaupungin liikkeissä. Robotti kuljettaa 2 täyttä ostoskassillista tuotteita ja sen matkaa voi seurata reaaliajassa sovelluksessa. Kun tilaus on tehty, myymälähenkilökunta kerää ostokset ja pakkaa ne robottiin. Mukana voi olla myös kylmätuotteita, mutta ei alkoholia tai muita ikärajavalvottavia tuotteita. Kun robotti saapuu perille, asiakas saa ilmoituksen ja voi noutaa ostoksensa ulkoa. Näissä roboteissa hyödynnetään tekoälyä ja GPS-paikannusta ja ne osaavat suunnitella reittinsä itsenäisesti sekä liikkua sujuvasti jalankulkijoiden ja liikenteen joukossa. Tekoälyn ansiosta ne myös oppivat uusia reittejä matkan varrella. Pietarsaaren yksityiset terveyspalvelut ovat uudistuneet keskustassa. Mehiläinen avasi Kanavapuistokylällä uuden yksikön syyskuun alussa. He tarjoaa yleis-, erikois- ja työterveyslääkäripalveluita. Pileälina uudisti keskustassa kauppakeskus City Forumissa lääkäri- ja laboratoriotiloissa jo vuoden alussa. Sekin ottaa vastaan yksityisiä ja työterveysasiakkaita. Pietarsaaressa on syyskuussa aloittanut myös uusi laboratorio. Työplussan tiloissa entisellä tupakkatehtaalla toimii nyt Nord-laboratorio. Se on tarkoitettu Työplussan ja keskipohjalaisen hyvinvointialueen soiteen lähetteillä tuleville ja myös itse maksaville potilaille. Pietarsaaren kaupunginjohtajan virka avautuu haettavaksi syyskuun lopulla. Kaupunginjohtajalta edellytetään suomen ja ruotsin erinomaista taitoa, ylempää korkeakoulututkintoa ja kunnalliselämän tuntemusta. Viran täyttämiseksi on asetettu työryhmä. Lopullisen valinnan tekee kaupungin valtuusto. Nykyinen kaupunginjohtaja Anne Ekstrand jää eläkkeelle vuoden vaihteessa ja pystyy siirtymävaiheessa työskentelemään uuden kaupunginjohtajan tukena. Ekstrand on ollut Pietarsaaren kaupungin palveluksessa yli 20 vuotta. Hän toimi pitkään kaupungin lakimiehenä ja ennen nykyistä virkaansa myös useiden kaupunginjohtajien sijaisena. Hiomatuotteita, hiomakoneita ja kiillotusaineita valmistama Mirka Oy haluaa ostaa Pietarsaaren kaupungilta sen omistavan Ristikarin tonttialueen ja siellä sijaitsevan pitkään tyhjillään olleen alakoulun. Yritys tarvitsee tilaa laajentumiselle ja tehtaalle suuntautuvan liikenteen sujuvoittamiseen. Raskaat ajoneuvot ohjattaisiin alueelle Alholman tieltä. Tontilla oleva Ristikarin koulu aiotaan kunnostaa ja tulisi Mirkan käyttöön. Sinne sijoittuisi yrityksen konttori, mutta neliöitä on muillekin toimijoille. Tehdastiloiksi kiinteistöä ei suunnitella. Kaupan hinta on 20 000 € ja siihen sisältyy 3700 neliön koulu ja 6000 neliön tontti. Asia tulee teknisen lautakunnan käsittelyyn lähiaikoina. Yrityksen päätoimipaikka on Jepualla Uudessa-Kaarlepyyssä, mutta se on kansainvälinen yritys, jolla on toimintaa eri puolella maailmaa.
Ristikarin myynnistä Mirkalle uutisoi ensimmäisenä ÖT. Beamex Oy täyttää tänä vuonna 50 vuotta. Yritys syntyi, kun 4 kalibrointiteknikkoa, Eero Halonen, Kristens Knuts, Veijo Meriläinen ja Nils-Erik Sundfors eivät löytäneet tarvitsemiaan mittalaitteita. He ryhtyivät luomaan kalibraattoreita, mittareita, joita itse halusivat käyttää. Yritys syntyi pienimuotoisena pajana vuonna 1975. Sittemmin se on kehittynyt ja laajentunut kansainväliseksi toimijaksi, jolla on tytäryhtiöitä ja jälleenmyyjiä eri puolella maailmaa. Beamex on ollut pitkään yksi maailman johtavista kalibrointilaitteiden valmistajista. Niitä tarvitaan erityistä tarkkuutta vaativissa prosesseissa, muun muassa lääketeollisuudessa. Monet muut toimialat, esimerkiksi puunjalostus ja energiateollisuus, käyttävät sen laitteita. Yhtiön päätoimipaikkana on Pietarsaaressa, siellä työntekijöitä on noin 200, yhteensä eri yksiköissä heitä on yli 300. Pietarsaaressa kadut ovat valaistut jatkossa myös yöaikaa eri kaupunkialueilla. Tekninen lautakunta on päättänyt kokouksessaan asiasta ja muutos tulee voimaan niin pian kuin se teknisesti on mahdollista. Katuvalaistuksen sytyttäminen maksaa noin 30 000 € vuositasolla ja sen arvioidaan mahtuman vuoden 2026 talousarvion puitteisiin. Yöajan katuvalaistuksesta on tingitty vuoden 2024 alusta lähtien. Nyt valaistusta on uusittu ja vaihdettu energiaa säästäviin LED-lamppuihin. Tarkoituksena on uusia koko katuvalaistus. LED-lamppujen käyttöikä on jopa 25 vuotta ja niiden ansiosta kustannukset ovat huomattavasti laskeneet. LED-lamput voivat säästää jopa 80–90% energiaa hehkulamppuihin verraten. Lisäksi niiden pitkä käyttöikä vähentää huoltokustannuksia.